Joo. Päivä Jannen töissä. Ryöpäivä. Nyt se on tosin sunnuntai, mutta mulla on vähän rastissa hommia, niin tulin nyt sit tänään vähän tekemään. Eli meillä on oppilaille läjä uusia tietokoneita ja ne nyt pitäisi sitten laittaa imageen, niin tehdään sitä nyt sitten vielä tänään. Mä perjantaina tän aloitin ja eilen ei jaksanut lähteä, vaikka suunnitelmissa oli, että mä tulisin tänne lauantaina jo, mutta se nyt sitten ei mennytkään ihan niin. Tässä on Lenovon Ideapad uusinta mallia ja tää hopeinen tai harmaa tässä nyt vähän jakaa mielipiteitä. Mutta tää oli halpo tai edullinen ja niitä sai nyt sitten sen verran kun me tarvittiin kerralla, niin otettiin niitä tänne meille. Näissä on vaan semmonen hauska puoli, mihin mun olisi pitänyt tietenkin kiinnittää huomiota, kun mä nää tilasin, mutta enpä kiinnittänyt, kun en ajatellut, että sekin voisi olla jonkun näköinen issue. Näissä ei ole RJ45-porttia. Eli imageiden asentaminen sit pitää tehdä jollain donglella, tämmöisellä adapterilla USB RJ45-jutulla. No se sinällään ei ole tietenkään ongelma, kun on yksittäinen kone, mutta kyllä mä tässä olisin semmoisen 4 konetta mielelläni samaan aikaan tehnyt. Mut nyt mennään yksitellen, koska meillä täällä on vaan yksi tommonen, missä ton homman voi tehdä, mut no, ei se haittaa. Näin viikonloppuna joku aika. Joo. Nyt mä oon tosta pakannut 2 kappaletta näitä. Eikö siis unboxannu. Eli nää on niinku tämmösiä, että näissä ei tosiaan oo sitä. Ei tosiaan oo sitä porttia. No! Eikä se nyt maailmaa kaada. Mä oon 10 näitä nyt tehnyt ja mulla on suunnilleen 10 saman moista vielä tekemättä, tai siis tein perjantaina. Jotenka ei kai siinä. Ruvetaan tekeen. Laitetaan teidät vähän parempaa paikkaa, niin te näette edes jotain tästä, mitä täällä pöydällä tapahtuu. Olisiko se jotenkin noin hyvä? Joo. Eli virrat. Ja donglana mulla on nyt tämmönen keskitin. Tässä on muistikorttia ja USB:tä ja displayporttia, mini displayportti tosin HDMI:tä. Mutta tässä on nyt tämä RJ45, että mä saan sitten myöskin klone silloin tästä näin. Et mun ei tätäkään tarvitse nyt sitten joka koneeseen aina tunkea, niin se vähän säästää tätä itse muistia. Joo. Sitten tässä oli vielä tämä operaatio. Täällä on näitä tarroja ja kaikkea turhaketta. Isot läjät. Ne pitää irrottaa. Ja sitten täytyy käydä BIOSissa tekemässä muutama asia. Noin. Nämähän on siis... Tää on Ideapad 1 15 ALC7 kone ja nää on tämmösiä niinku kotikäyttöön tarkoitettu, näistä tulee Windows Home mukana tai esiasennettuna. Mutta eihän me semmosia käytämme, totta kai meillä on täällä Prot sit käytössä ja Windows 10 me käytetään niin kauan kuin mahdollista. Joo. Juu, nyt mun pitää pistää toi mun oma kone tässä päälle, että mä pystyn tekemään noin sarjanumerot sun muut. Niin saan ne. Saan ne ylös sit tonne meidän tietokantaan. No se on Excel-taulukko, missä meillä on nämä kaikki koneet, että mitä me
Mitä me tota noin, niin paljon kello on? Näissä on kello meinaa väärässä. Se oli 15.53. Muuten näissä oli melkein kaikki kunnossa. Salaisena laitetaan, ettei biossia pääse ihan kuka tahansa pelleilemään. Noin. Uutta järjestyksessä PXE otetaan pois toistaiseksi. Mä meinaan tehdä semmoisen Klonesilla järjestelmän kyllä, että tota... Miks ei mun kone käynnistynyt? Noniin. Et tota... meillä on siellä käyttöjärjestelmä imaget, tai oikeastaan se käynnistyy sitten Klonesilla serveriin, ja sitten mä pystyn aina niin kun sitä kautta tekemään nämä uudet imaget joka koneeseen, niin se on vähän nopeampaa, mutta kyllä me nyt ollaan toisessa pärjätty tällä USB-tikkusysteemilläkin, mutta tosiaan kun asiat muuttuu, niin kyllä se PXE tulee jossain vaiheessa vähän niin kuin pakolliseksi. Joo. Vähän niin kuin pakolliseksi. Tämmöistä mun työpäivä yleensä on. Silloin kun on jotain palavereita ja semmoisia tylsiä, ei nörttijuttuja. Niitäkin on koko ajan enemmän ja enemmän vaan. Noin. Tavataan se Exceli. Sitten aletaan kirjoittaa juttuja ylös. Joo. Sitten mulla on tänään vielä yhden opettajan tietokone, tai se saa uuden tietokoneen, niin vanha pois. Vanha pois ja tota, uustilalle. Siinä ei mene hirveän kauan aikaa. Siellä pitää tietenkin tarkistaa sitten, että kaikki tykit sun muut toimii uuden koneen kanssa ja näin. Se on semmonen joku 15-20 minuutin juttu. Joo. Käydään hakee image, minkä mä tein joskus. Restore disk. Sitten otetaan toi 512 gigane. Näissä on 512 näissä ideapeleissä, niin muistiin. Siellä on tommonen NVMe-levy 512 tosiaan. Mutta kun ei ollut vaihtoehtoja, tää oli halvin Lenovoista. Ja niistä tulee nykyään jostain syystä noin paljon levytilaa. No ei se kai haitaks oo, mut ei niitä koskaan hyödynnetä täällä niinku. Se on vähän hölmöä. Mihin me tarvitaan 512 gigaa niin kuin paikalliseksi? Paikalliseen tallennustilaan, että tota... No... Mutta tosiaan me yleensä mennään sillain, niin kuin, että kun tulee joku tarjous vastaan, niin kyllähän me siihen hyökitään saman tien. Tai mä meen ainakin niin, että mä en niin kuin mulla ei itselläni kestä, että mä vaan niin kuin ostelen ja no ei silloin väliä, että koulu maksaa, mitä sitten on väliä, niin kyllä silloin on väliä. Ihan niin kuin omat työkoneetkin, niin voisin mä ottaa T-mallin ThinkPadia ihan vallan mainiosti sieltä tai jotain muita niitä kalliimpia, mutta mulle riittää vallan mainiosti toi E-malli. Mikä on vähän edullisempi, mutta siinä on kuitenkin niin kuin ne ThinkPad-ominaisuudet, mitä mä niin kuin tarvitsen. Niin se on vähän hölmöä. Että niin kuin mä näen tuolla, että perusjuttuihin menee sitten kalliita T-malleja. Ja se on jotenkin, näihin tietenkin, nämä on niitä asioita, mihin pitäisi tulla muutos. Ja niihin tulee muutos sitten joskus. Mutta ei niin nopeasti kuin mä haluaisin.
Joo, kyllä mä sitä rahaa katson aika tarkasti. Joo, tää nyt tekee, laittaa imagen tonne koneelle, se näyttää tältä, ei se sen ihmeellisempi ole, eli se on ihan vaan kloni sillä, ei, en mä tarvi mitään hienompia sovelluksia, tää tekee sen työn mitä mä haluan, ja tota noin niin. Kaikissa on samanmuotoinen image, tai no ei ole ihan samanmuotoinen, koska tää menee 512 gigaselle NVMe-levylle, kun sitten mulla on siellä pienimmillään 128 giganen. Mut sen mä aina niinku muutan vaan sitten, niinku tääkin on tehty sellaisesta pienestä imakesta, mut sitten kuitenkin kyllähän mä nyt annan näille sen levytilan, mitä näissä on, niin sit mä jollakin partiomanagerilla, mikä nyt sattuu olemaan, niin, täytän sen järjestelmälevyn tai annan sen vapaan tilan sieltä ja näin. Täälläkin levytilaa jää jäljelle 447 gigaa tänä kaikkien sovellusten jälkeen, mitä tässä on, että mä en tiedä. No sitten ehkä kun ne rupeaa videoeditoimaan, mutta sekin kyllä kun videoeditorin nykyään saa sit sillä tavalla, että se tallentaa ne pilveen, että se tallentaa OneDriveen, niin ei sitäkään tarvitse sitä tallennustilaa kuin hetkellisesti. No tää on hassu, mut joo, se on justiin kun toi levytila niin kun se halpenee niin paljon, että sitä voi tunkea ihan peruskoneisiinkin vaikka kuinka paljon, siis nopeeta muistia vielä, niin sekin, että mut sit samaan aikaan niin moni asia siirtyy pilveen, tai on siirtynyt jo, niin sä et oikeastaan tarvi sitä levytilaa. Se on hassu, että se menee tälleen näin, mutta niin, kaikki tekniikka aina halpenee, kun malttaa odottaa, ja nyt se on sitten noiden SSD-ten vuoro, että noi solidit, nähän on yleensä ollut vähän kalliimpia, mutta siitäkin on jo 50 vuotta, kun ne oli selkeästi kalliimpia, ja nyt kun me mennään ostaa teran SSD-levy, ajatellaan, että me saadaan 500, siis puoli teraa, niin me saadaan 30 NVMe-levy 3000 megaa sekunnissa. Sehän on niinku semmoinen, että näitä nyt kannattaa ottaa ihan muuten vaankin, kun tili tulee, niin tilipäivänä käydä vähän tilailemassa itselleen, että kyllä se niinku niin on. Halpoja on. Mut sitten ajatellaan jotain 4 teran HDD, tässä niin kuin perinteistä pyörivää kiintolevyä, niin sen hinta on edelleenkin siellä 150, 200, riippuu vähän, että mitä sä haluut siihen. Niin se on jännää, niin kuin, että SSD, hinta tippuu, levytilaa tulee lisää, mutta HDD:ssä niin tilanne onkin sitten se, että siellä ollaan tavallaan samassa. Okei, ehkä se voi mennä jopa niin, että sielläkin niinku kapasiteetti kasvaa, mut niissä 4 teran levyissä, niin siellä ollaan kyllä oltu aika pitkälle, varmaan viimeiset 5 vuotta niin kuin samanlaisissa hinnoissa. Että siellä hinnat ei niin kuin sitten nouse eikä laske juurikaan. Että saattaa jotain kausia olla, missä näin on, mutta yleensä se on sen 150-250 sillä välillä. Ja sitten kun me mennään niihin isoihin levyihin, niin siellä on sitten niin kuin 300 € voi olla, puhutaan niistä 12-16 teran levyistä. Ja sit siinä tuleekin se, että uskaltaako se jostain. Mulla on vähän näin, että mä en oikein uskalla. Et ehkä tänä päivänä mä uskaltaisin ostaa semmoisen 12 teran levyn. Mutta 3-4 vuotta sitten niin mä päädyin siihen, että mä ostan muutaman 4 teratavun levyn. Itse asiassa ne taisi olla 8 teratavun levyä, kun mä ostin jo muutaman, joo, 2 kappaletta ostin 8 teratavun levyjä. Niin siinä on just se, että kun se luotto, että mitä isompi levy se on, niin on se kiva, kun se hajoaa, niin sitten sulla on siellä niinku 12 tai mitä liian onkaan, niin dataa mennyttä.
No mullahan on sitten se hyvä puoli sillä tavalla, että mihin mä levytilaa tarvin, niin on vaan se, kun se kloonaa. Anteeksi, kloonaa, mä nyt keskityin tohon taas, mitä mä näen tuossa ruudulla. Mut siis, no periaatteessa joo, mut siis se synkronoi vaan sitä Google Drivea. Että jos mulla levy hajoaa, niin mun data ei katoa. Se on siellä, se on aina mulla siellä lähes rajattomassa. Siinäkin on muuten muutos nyt tullut. Että ei ole enää rajaton mullakaan. Koska Googlella taas kerran suuressa viisaudessa päätettiin, että se Enterprise Plus, mikä mulla oli siitä Workspacesta, niin siinä nostettiin hintaa, oliko se nyt 36 euroa kuukaudessa. Ja se oli niinku sellainen mulle sellainen, niinku, että kaikella on hintansa ja tossa oli mun raja. No, okei, okay, no. Sitten mä keksin toisen keinon saada Workspacen, missä on 100 teratavua. Se on jaettu kaikkien käyttäjien kesken, mutta käytännössä mä oon ainut semmonen datahorderi siellä, että mulla on siellä se 7-8 teratavua nyt tällä hetkellä käytössä. Ja jos ajatellaan, että 100 teratavua on semmonen raja, niin sinne on vielä pitkä matka. Ja mä hallitsen sitä täysin. Eli mä oon niinku siellä, nyt tällä hetkellä superadminina. Kukaan muu ei oo. Niin se on sit mulle vielä niinku entistä enemmän tietoturvallisempi, koska esimerkiksi tiedostonimiä ja näitä tällaisia niin ei pääse kukaan näkemään. Niin. Siis lokeista. Kun ne on meinaa siellä täysin avoin. Ne on aina näkyvillä superadmineille. Mutta ei ole perusadmineille, vain ainoastaan superadmineille. Joo. Semmosta muutosta on tullut. Ja nyt on muuten, tosta täytyy sanoa, mulla ei ole tällä hetkellä se mun oma tiedostopalvelin, niin se ei ole käytössä. Mä oon nyt niin vähän käyttänyt tietokonetta, että mulla ei ole ollut tarvetta sille, että mä oon selvinnyt pelkästään sillä Google Drivein sovelluksella. Eli niin kuin mä synkkaan tavallaan, niin kuin, tai peilaan niin kuin siinä sanotaan, niin sitä mun Google Drivea. Ja toistaiseksi se on riittänyt mulle silloin, kun mä niin kuin tarvin niitä tiedostoja. Mutta oon mä huomannut nyt, kun mä oon taas videot editoinut, niin kyllä se on aina niin kuin oma hidastuksensa. Ja Linuxin puolella KDE:ssä, tai siis KDE:ssä, niin ongelma on just siellä se, että se on todella hidas sit se integrointi siihen. No se ei ole periaatteessa plasma, että kyllä mä saan sen niin kuin toimimaan ihan joka puolella, mutta silleen niin kuin se on hidas. Se on hidas. Ja siinä ei ole sellaista välimuistia oikeastaan. Että se välimuistihan on ollaan Tubutin yhteydessä. Ja sitten se on taas sitä, että kun mä menen katsoa tiedostoja, niin siinä oikeasti kestää, kun se näyttää ne hakemiston sisällöt. Mut joo, kyllä mä sen oman tiedostopalvelimen pistän tuossa jossain vaiheessa pystyyn, mutta tosiaan ei ollut mitään kiirettä. Ja nyt ne levytkin on saanut huilata pitkään, että ne varmaan nauttii siitä, kun ei ole 24/7 koko ajan huudattamassa itseään. Että ei kai siinä, mutta aika tommonen jännä tilanne mulla on ollut silleen, niin kuin, että mä oon periaatteessa pärjännyt. Ja pärjäisin, jos olisi ihan pakko, niin pärjäisin kyllä ilman sitä tiedostopalvelinta. Mutta kyllä se on pakko jossain vaiheessa tehdä. Joo, melkeinpä pakko. Melkeinpä pakko. Noin. Nyt tää teki. Tää asensi tämän. Nyt me käytetään muuten HP-sovellusta. HP-system eventtiä, mistä mä katson nuo sarjanumerot sun muut. Ne toimii. Se toimii Lenovoissa myös. En tiedä toimiks muualla, mutta Lenovoissa ja HP:ssä toimii tosi hyvin, että se antaa mulle nämä sarjanumerot ja
BIOSin versiot ja kaikki sellaiset. Se pystyy näyttämään se aika hyvä. Tossa. Ja sitten me katsotaan hostin, TeamViewerin. Sinne mä vielä itteeni kirjaa, koska noin niin nimeä ei ole vaihdettu tähän koneeseen vielä. Tämähän on nyt sitten 11. Yes, sir. Sitten tehdään bootti. Aika nopea siis tää on. Mut tietenkin jos mä pystyisin 4 konetta tekee kerralla ja nää niinku menis niinku tik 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 tik, niin oishan niinku periaatteessa ois jo tehty. No ei nyt ihan, mut siis joo. Olishan tää nopeampaa. Ja sitten kun mulla tossa nyt näitä tämmösiä massa-asennuksia varten, niin on tommonen ihan kiva tota noin niin switchi tossa, tai no kai toi on enemmänkin, no kai se switchi on, mut se ei oo hallittava, niin joo, mut kuitenkin tommonen ihan hyvä, ihan hyvin toiminut, niin pystyis tekemään, mutta tosiaan ton RJ45 puuttumisen vuoksi niin eipä tehä. Ups. Mulla on tuolla toisessa koulussa sama tilanne, niin me ostettiin sinne kanssa tosiaan 13-tuumaisia Lenovoita, ja niistä on kanssa riisuttu sitten se portti kokonaan pois. Ei kai sillä. Sitten me mennään tekemään noi TeamViewer kuntoon. Eli TeamViewer me käytetään tuohon niin kuin kaikkien hallintaan. Aha, nyt mä tarvin tätä. Meneeköhän tää poikki, jos mä nyt... Se meni poikki, mut ei se... Hyvä. Ei sillä mitään väliä. Toi on nyt tehty, koska mun pitää ottaa toi todennus kaksivaiheinen niin tosta mun puhelimesta. Yes. Nyt hän on käytännössä ready. Veelanin pitäisi sitten kanssa itekseen osata kirjautua, joo. Kyllä. Sitten katsotaan täältä oppilaspuolelta, että selaine toimii, eikä valita mistään. Hyvin toimii. Kirjoitetaan ulos ja suljetaan tietokone. Tosin me ei nyt ihan vielä suljeta sitä, koska me suljetaan, mutta ei oteta vielä pois sitä, koska nyt me printataan siihen tämmönen kuuluisa lappu, mitä täällä on näissä aina. Että tietää vähän, että mitä käytetään. Mitä konetta käytetään milloinkin. Tää on kyllä kätevä laite. Joo. Tässä on just tuossa näytön alla on tilaa tälle. Mut se vähän... Se on just siinä, että mä saan tän tarran tohon. Mut kyllä se menee se. Se on niinku... Kunhan nyt vähän kattoo tarkemmin, ettei ihan vinoo mene, niin... Ei tuu näytön päälle tai tuu tohon reunalle ja sittenhän se ei kauaa siinä meinaa sit säilyy, jos joku reuna jää repsottamaan, niin kyllä nuo oppilaat täällä osaa ne repiä. Toivoisin kyllä, että ei revittäisi, koska näin on oikeasti merkitystä. Näin on tosiaan jo iso merkitys.
Jälleen niin kuin hallinnan kannalta. Voi antaa olla. Noin. Ja sitten tämä toinen tulee tuohon päälle. Mä yritän aina löytää semmoisen kohdan, mihin nyt ei ne sormet hirveän herkästi joutus. Mut kuitenkin silleen, että se ei ole ihan törkeän näköinenkään. Tässä tämä esimerkiksi niin kuin jatkuu tuosta Lenovon logolta, niin se jatkuu. Noin. Se on niin kuin... Näin. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Siinä on nyt 11 konetta valmiina. Ja seuraava. Sama juttu. Sama ruljanssi. Eikä tämä nyt niin boring oo. Tämä on ihan kiva. Suhteellisen helppoa hommaa. Silloin kun mitään ongelmia ei tule, niin eihän tässä sit mitään. Mutta uskokaa vaan, että niitä kaiken maailman ihmeellisiä ongelmia tässä tulee. Tulee kyllä. Nämä kaikki koneet, mitä mä nyt oon tehnyt, 11 konetta, niin on mennyt ilman ongelmia. Mutta tuolla on vielä se 10. Apautirallaan 10 konetta. Jossa, tota, noin, niin. Kyllä siellä varmaan yksi laite tulee sellaisena, että joutuu tapella tai jotain tehdä sellaista. Noin, nyt on turhat kaikki revitty irti. Tästä mä itse saan tästä BIOSista ton. Mä saan ton seriaalin tosta. Mä voin sitä. Voin oikeastaan aina itse miettiä tai päättää, että kummasta mä sen sit otan. Käytäks mä sitä HP-sovellusta? Vai tota... Muistanko mä sen ottaa tästä? Yleensä en muista. Kello 16:16. No niin. Salasana. On muuten ärsyttävää, että jossain malleissa pystyy tekemään ison alkukirjaimen esimerkiksi pitämällä shiftiä pohjissa. Mut niissä malleissa, kuten näissä, niin ei pysty. Eikä sit se kirjataan pienellä. Se alkaa pienellä. Salasana, jota en tietenkään tähän mainitse. Jes, se on siinä sitten. Eikö näissä ole tota niin, puutti kuitenkin, toi puuttilakeri semmoinen, että Joo, kyllä. Meinaa ei saa jättää tota niin, että se USB-stä automaattisesti ensimmäisenä puuttaa. Meinaa sit kyllä löytyy kaiken maailman Linuxeja ja Kali Linuxeja ja sun muita koneita. Että tota, se pitää olla aina salasana päässä se tota noin niin, puuttimenu. Jes. Joo. Tänään voisi viedä noin pullot. Mulla on kauhean paljon tuolla tyhjiä pulloja. Ne on taas monelta kuukaudelta. Tänne on vaan jäänyt ja joskus niihin on jäänyt vielä jotain limua tai vissyä. Ja en ne tietenkään enää juomakelpoisia ole. Kun mä tänne koululle niin harvoin kerkeen. Tai sitten se, kun se menee usein silleen, niin kuin, että mulla on monta päivää, jopa viikkoa putkeen yhdessä koulussa. Ja sitten tietenkin toisessa koulussa hommat sitten taas kasaantuu, niin kuin nyt on täällä käynyt ja sen takia mä täällä näin sunnuntaina olen. Semmosta se on. Mut ei se silloin haittaa, kun on tämmönen elämätön nörtti. Tätä mä tekisin kotonakin. Se on mulle ihan... Ei se haittaa, joo. Kyllä tää on aika sellaista rauhoittavaakin, kun pääsee tänne tulemaan ja täällä on oikeesti niinku pimeätä. Täällä
tai pimeätä kuin hiljasta, että tänne ei tota noin, niin sunnuntaisia ainakaan useimmiten ketään tuu. Että kyllähän tämähän on semmoinen monitoimirakennus, niin lauantaisin esimerkiksi, niin täällä kyllä on ohjelmaa. Niin ei ole niin hiljaista kuin sunnuntaisin, että täällä voi olla sitten silleen kivemmin ja huudattaa vaikka musiikkia tässä mun huoneessa, jos niin huvittaa. Yleensä mä käytän kuulokkeita niin kuin kotonakin. Ja kuuntelen aika paljon jotain podcasteja, musiikkia, tämän tällaista näin, niin kuin, että en mä yleensä hiljaisuudessa hirveän kauan viihdy. Tuossa tietenkin olisi ihan mielenkiintoisia. Noi on tommosia jostain 90-luvun lopulta, ehkä 2000-luvun alusta. Wavemaster Stereo Speaker System 2.4.0. Onko hienot? On. Ne on tosi hienot tommoset retrot. Mut tuolla olisi vähän tykinpään kamaa. Et jos ihan kunnolla haluis pommittaa, mutta en mä yleensä. Noin. En mä yleensä. Kyllä mä tossa oon kuunnellut noilla Wavemaster kaiuttimilla. Niissä on tossa kaapelissa on vähän kosketushäiriöä. Se pitäisi avata ja laittaa sinne uusi kaapeli. Muutenhan ne toimii ihan hyvin. Joo. Tämmöstä päivää mulla nyt on. Mä voin ehkä, jos mä muistan alkaa kuvaamaan, niin voin kuvata sitten tuolla opettajan koneen vaihdosta sitten, että minkälaista se homma on. Et mulla on tossa tommonen Thinkcentre, minkä opettaja nyt sit saa rikkoutuneen HP ProBookin tilalle. Et mä oon niinku vähän sitä mieltä, että meillä on näitä pöytäkoneita käytetään täällä niinku opettajille ja oppilaille on sitten näitä kannettavia, että niitä sitten siirrellään luokasta toiseen. On varmaan vähän kivempi niin. Mutta pöytäkoneet ihan sen takia, että ne koneet myös sitten pysyy täällä opettajille. Että ei tule sitä kiusausta ottaa sitä mukaan ja sitten se on täynnä kaiken maailman ohjelmaa, mitä kotona haluaa käyttää ja ei. Et sitten jos opettajat tarvitsee kotiin koneen, niin ne on sitten ihan eri juttuja. Kyllä semmoinen aina löytyy. Kyllä se huomioon on otettu. Joo. Oli kyllä taas niinku, mä katsoin Niiloa tossa ennen kuin mä lähdin, mähän äitille menen aina kahville ennen kuin mä lähdin töihin, niin oli siis, se oli saanut lahjoituksena jonkun nokialaisen semmosen peruspuhelimen, Featurefoni, niin nyt sitten kameran olisi pitänytkin olla ihan huippu hyvä ja akun olisi pitänyt olla ihan 5000 mAh ja kaikkea muuta. Ja unohdetaan kokonaan taas, niin kuin ukko unohtaa kokonaan taas sen, että se on siitä paasannut vaikka kuinka paljon, että puhelin on vaan puheluita ja tekstiviestejä varten. Ei tarvita hyvää kameraa siinä. Ja sitten se on ihanoinut aina noita tommosia tavallisia puhelimia. Ja nyt sit niinku haukkui sen puhelimen suorastaan, minkä se sai lahjoituksena, tällaisen peruspuhelimen. Oliko se 108, kun se nyt oli se joku Nokian puhelinmalli. Ihan kai uutena sai sen. Niin se nyt olikin sitten ihan peaska. Koska siinä oli VGA-kamera. Siis, kun se on niin hyvä aina, että niillä tosiaan unohtaa sen, mitä mieltä se on ollut asioista.
Ja se ei ole ensimmäinen kerta. Siis meni kyllä, nyt niin kuin meni tunteisiin taas, että miten kiittämätön se. Jos joku lähettäisi mulle tommosen puhelimen, kyllä mä olisin ihan innoissani siitä, että kiva juttu, että joku arvostaa niin paljon, että jaksaa tällaisen niin kuin asian edes tehdä, että lähettää tämmöisen mulle. Mut se Niilon käytös. Ja sitten kun se sai muitakin lahjoituksia siinä samassa, niin ne ei ollut mistään kotoisin, koska Niilo huomasi, että ne on nostettu kirpputorilta. Että se niin kuin teki siitä huonon heti. Koska ne on käytetty ja ne on nostettu kirpputorilta. Ja sitten se on tehnyt videoita, missä se itse pyörii kirpputoreilla ja ihastelee asioita, mitä se ei kuitenkaan koskaan osta. Ja nyt kun joku oli sen ostohomman tehnyt sille sen puolesta, niin nää nyt on tämmösiä kirppikseltä ostettuja, niin kuin, ei niin kuin välittänyt. Jotenkin se on niin käsittämätöntä, niin kuin, kun Niilolla ei tosiaankaan ole mielipidettä mihinkään, vaikka se väittää näin, että hänellä on silloin, kun se paasaa suu vaahdossa, niin silloin sillä on mielipide. Mutta se unohtaa sen saman tien, kun se on sen videon laittanut sinne YouTubeen. Niin se unohtaa sen mielipiteensä. Se on niin huvittava. Tai siis se ei ole huvittava silloin, kun sä katot sitä. Silloin alkaa kiahua. Mutta kyllä se sitten kuitenkin sille osaa nauraa sitten taas kohta. Että käsittämätöntä. Mutta se tosiaan on semmoinen, että se elää sen niinku, se elää just siinä hetkessä ja ajatuksessaan, missä se on ollut. Ja kun se tekee näitä videoita, niin niille ei ole niinku, niitä ei pidä tosiaankaan ottaa vakavasti ja tosissaan sillä lailla, että se on tota mieltä. Se on sillä hetkellä just sitä mieltä, mutta ei se sitten sille ei mikään pysy siellä päässä, että tämä on mun mielipiteeni. Se vaan tuntuu hänestä siltä, että se on hänen mielipiteensä sillä hetkellä. Onko tämä nyt tarpeeksi hyvin artikuloitu? Mutta kyllä sitä usein, kun niitä katsoo, niin sitä miettii, että siis, voiko tämä olla totta? Että onko tällainen ihminen oikeasti olemassa? Se on niin erilainen. Siis sen käytös. Ja siis tavallaan niin kuin, se maailma, missä se elää, on niin jotenkin, siis sitä ei pysty ymmärtämään. Siis kun se on niin erilainen. Siis, ja nyt mä en yritä sitä, niin kuin, että se, siis silloin muuten sekin, mä palaan tohon kohta, mutta niin kuin, se on sellainen. Siis se on erilainen. Ja sit silloin on just se, että mihin nyt palataan, niin on just se, että sillä on hirveä tarve olla se tavallinen ihminen. Semmoinen niin kuin normo. Sillä on halu olla sitä. Sillä on kauhean kova tarve olla semmoinen näin, että näin tavalliset ihmiset toimii. Menevät ajoissa nukkumaan, heräävät aamulla, juovat kahvia, tekee kaikkea. Sitten se niin kuin, kun Niilo ei sitä oikeasti tee. Mutta kun se haluaa näyttää, että hän haluaa tehdä niitä asioita, niin sitten se tekee siitä sellaista niin kuin pakkopullaa siitä omasta arjestaan, koska se haluaa niin paljon olla tavallinen ihminen. Niilon katsominen, niin se on varmaan niin kuin ihmiselle, jotka opiskelee psykologiaa, niin se on niin kuin monelle varmaan ihan niin kuin kunnon aihe. Ne käy sitä läpi. Siinä koulutuksessa, koska Niilossa on niin monta semmoista aspektia, mikä niinku, siis tää on just tätä, kun sitä ei pysty sanomaan, mitä Niilo on. Sä et oikeesti pysty sanomaan sitä, sen jutut on joskus niin yliampuvia asioista, mistä ei tarvitse olla yliampuva. Ja sitten niistä, missä pitäisi olla vähän enemmän niinku paloa, kun se puhuu jostain, niin sitten ne onkin sellaisia ohimeneviä juttuja. Siis ihan käsittämättömiä juttuja niinku Niilolla, että kun se on niinku epästabiili, sillä ei ole
Mikään ei ole samoin kuin eilen. Jos mä voin sanoa tätä yhtään oudommin, niin kuin, että siitä ei löydy sellaista, no näin. Koska mä oon ollut tätä mieltä näistä asioista. Okei, joo. No, sit silloin näitä periaatteita mukamas. Mut kun sille ei oo. Kun ne periaatteet on sellaisia, nyt mulla on tämä periaate, mutta ei sillä huomenna sitä periaatetta ole. En mä tiedä. Siis se... Niilo on käsittämätön. Mä en oikein tiedä, miksi mä lähdettiin puhumaan Niilosta, mutta tai miksi mä lähdin. Joo, se on mielenkiintoinen. Siksi ihmiset palaa siihen aina uudelleen ja uudelleen, koska Niilosta löytyy sellainen erikoisuus. Ja kun mä oon sanonut usein silleen niin kuin leikkimielisesti sitä just, että jos susta tuntuu, että sulla on huono fiilis, niin kuin, että sulla on huono päivä tai näin, me katsoo Niilon video, me katsoo Niilon aamuvideo, niin sä tiedät, että sun päivässä on itse asiassa aika hyvä. En tiedä, miten tarkka toi on, mutta joo. Siellä yhtään sokoa menossa ei ole, eli sitten me voidaan puhua uudella nimellä. Mä muuten tein sen nimen sinne. Tein mä sen nimen. Mielestäni mä kyllä vaihdoin tämän koneen nimen, mutta vaihdoinko sit kuitenkaan? Yllättävän pitkä puutti oli, mitäköhän siellä. Hän sanoi, että siellä olisi ollut joku biospäivitys ja nyt mä vedän noin kaikki sit läpi sen takia taas, kun siellä on biospäivitys. Perjantaina ei vielä ollut. Ei se ollut semmoinen. Katsotaan toi nimi. Päivitinkö mä sen? Mä en sen tehnyt ihan ekana. No en päivittänyt. Mä vaan puuttasin tämän koneen, koska miksei. No, niin on saa mut sekaisin töissäkin. Miten voi olla, että mä noin käyttäydy? Joo. Juu, palataan jossain vaiheessa päivääni. Tää nyt on tämmöstä lähinnä. Mä avaan noita tosta noin ja noita laatikoita. Ja tungen imagea sisään. Ei siinä sen täältä tähän. Niin kuvataan sitä sitten, kun mä menen tuon opettajakoneen päivittää. Joo. No niin, mä oon vähän jo aloitellut tästä säätämistä. Tässä on, kun nämä opettajien pöydät on melkoinen sellainen ongelma usein, että virtapiuhat niin, tai pistokkeet seinissä on ikään kuin väärin päin jopa. Ja sitten kun meillä on ollut kannettavia, niin se on ollut vielä helpompaa. Tässä ilmeisesti nyt kävi silleen, että me oltaisiin suunnilleen hyvissä asemissa, jos mä laittaisin tämän keskusyksikön. Eli tässä on nyt tämä ThinkCentre. Tämä on Neo muistaakseni, joo. Tämä on ThinkCentre Neo, hyvin pieni. Tässä on i5. Pieni ja hiljainen ja tehokas. Tässä on 16 gigaa muistia ja kyllä tällä taas jaksaa sitten. Tämä on mallia 12LN.
niin siitä voi käydä katsoa sitten. Sitten tota noin niin. Tämä on Neo 50 QG4 tarkalleen ja 12 LN. Joo. Mut joo, tehokas ThinkCenter ja tota, me korvataan sillä tosiaan kannettava tietokone. Me laitetaan tää keskusyksikkö tähän puolelle. Mä ajattelin sitä ensiksi tuonne ikkunan puolelle, mutta kaapelit ei taho riittää sinne silleen, että sen saisi siististi. Ja sitten tietenkin tämä näyttö tässä tuo vie omansa. Ja niin, laitetaan se tälle puolelle. Ja sitten meillä oli vielä semmonenkin, kun meillä on täällä näitä smart-tauluja ja tykkejä käytössä vielä osasluokassa. Täällä on niin vanha tykki, että siinä ei ollut HDMI:tä, niin mun piti nyt tämmönen HDMI-VGA-adapteri hakea tuolta. Ja tota, me laitetaan sillä sitten toi tykinkuva tulemaan. Ja sit toi näyttö menee itsessään sit DisplayPortilla. Joo! Mä muistin, että täällä olisi ollut HDMI, niin se olisi vähän niinku... Mutta kyllä se tuolla VGA:llakin pyörähtää ihan hyvin se kuva siihen tykille. Joo. Koitetaan näitä kaapelmanakmoida vähän järkevämmin näitä. No ehkä näin jotenkin joo. Tota me ei nyt tarvita, kun tää tulee niin lähelle tää virta, niin me ei tarvita olleskaan tota kiristintä tuohon. Noin. Sitten tässä mallissa, niin, ja itse asiassa kaikissa ThinkCentereissä on täällä edessä toi audioplugi. Mikäkään se sinne, niin se menee noihin Smartin kaiuttimiin ja sitten toi VGA, niin tää on kyllä hyvä VGA-piuha. Tää on hyvin tämmönen löysä ja sillain mukava käsitellä, kun se ei ole semmonen jäykkä, kun nää yleensä sattuu olemaan. Noin. Laitetaan vielä se kiinni, kun tässä hamakävi adapterissa on ruuvipaikat, niin vähän ruuvataan. Se ihan heti sieltä tipahdu. Noin. Sitten me halutaan laittaa toi dokumenttikamera. Laitetaan sen USB tuossa kiinni. Se menee tohon. Ja täällähän ei ollut erikseen verkkopiuha, niin tuossa Neossa on, niin, tai ThinkCenterissä, niin on sitten nopea VLAN. Sitten tietenkin näppäimistö. Sitäkään ei tarvitse varmaan avata hirveämmin tuota kaapeli. Vähän sen sitä voisi vetästä tuolta noin. Hiiri se on kyllä semmonen, mitä tarvii. Noin. Sitten ulkoisen DVD:n, niin se opettaja osaa sit hakea itse tuolta meidän varastosta. Tai sitten tilaa sen, niin käydään hakemassa se. Tossa on VGA, sillä me ei tehdä mitään, mutta tää DisplayPortti on sit tossa. Ja DisplayPortti ykkönen, hetkinen. Tää ei oo numeroinut, itse asiassa on. Tossa on kyllä ykkönen, mutta mä jotenkin muistaisin, että sillähän ei oo oikeesti väliä, mutta silloin kun on tämmönen kaapelinörtti, niin muistaisin, että se ykkösportti on kuitenkin täällä virtalähteen vieressä. Mut laitetaan se tuohon ylös. Onpahan sitä helpompi käsitellä sitten. Mä vihaan DisplayPorttia. Siis tätä kaapelia yli kaiken. Tää on häiriöherkkää paskaa. Tää tuhoaa sormet, kun tätä pitää painaa, että sen saa sieltä liittymästä ulos. HDMI on kaikkien aikojen paras liite. Sitten sanoo, että no kun se irtoo aina. No ei varmasti irtoo. Et sä nyt mene sitä erikseen sorkkii sinne. Ei se irtoo sieltä. Noin. Todella jäykkää.
Ei. Koska se on puhdasta paskaa. No niin. Toi menee sitten näyttöön. Ja... sitten onkin toi näytön virta, niin se onkin nyt sitten sellainen, että tarvitaankohan? Ei me kyllä tarvita, koska meillä on tuolla pöydän alla, se on hieno sähköpöytä, niin siellä tota kaapeliluotassa, mikä se on, niin tota on tota noin niin virta, jatkojohto, niin mä tökätään tää ihan kylmästi sinne, koska ainakin me kokeillaan. Pitää vähän katsoa, siihen menee tää tietokone jo, koska siinä on toi kannettava ollut ja niin päin pois, niin joo, se menee sinne. Se menee sinne ja tää on kyllä tätä Samsungin paskajohtoa, koska tää on semmonen, mikä rasvottuu ja tulee todella likaiseksi ajan kuluessa. Mut käytetään sitä nyt. Ja sitten tässä on vielä sellainen toi upotuspiste tuossa näytössä itsessään, että se ei hyväksy oikein niitä normikokoisia, että siksi tässä on tällainen. Tai se olla niin. Ai niin, miksi me tätä, ei me tätä hiirtä oteta, kun tällä opettajalla on erinomainen langaton hiiri täällä. Ja totta kai me otetaan se sitten käyttöön. Laitetaan toi Logitechin toi niin Unify langaton pisteton, tai toi tosi sitäkään ei tarttis, koska tää on Bluetooth hiiri ja hiirellä nyt ei tee mitään biosessa muutenkaan, niin se varmaan menisi paremminkin sillä, että saadaan noita USB-portteja vapaaksi, mutta se on sitten sen ajan murhe. Vielä toimii näin, niin mennään näin. Siirretään se tosta. Nyt sitten pamautetaan tämä auki. Ei se pamahtanut auki. Äärin tylsä. No niin. Ja mites päin sä haluat mennä sinne näin päin tietenkin. Noin. Ja sitten se maailman paskin kaapeli, mitä voi ikinä olla, niin displayportti. Niin se laitetaan. Mä en oo säikähdä, että eikö tässä mukaan oo, mutta totta kai tässä on sellainen ekana tuolla. Mä asettiin silloin näitä kaapeleita varmuuden vuoksi lisääkin. Niin jes, se olisi nyt siellä. Itse asiassa... noni, ja tämän takia mä vihan. Koska mä haluan laittaa ton kaapelin nyt... no joo, mä en edes rupea painelemaan sitä tästä enempää. Mä laitan sit näin. Oikeesti sä teet mieluummin näin, kun sä irrotat ton kaapelin. Siis se on niin ärsyttävä. Ja sit tää jää tietysti hienosti tänne sojottamaan. Joo, kello on... mitä? 9? Kyllä mun aika pitkä työpäivä näin sunnuntaina on ollut. En mä nyt tästä mitään sunnuntailisiä varmasti ole saamassa, kun ei tätä ole sovittu kenenkään kanssa. Mut ihan oman järjenjuoksun takia mä teen sen tänään tämän päivän, koska nää on ollut niin paljon jäljessä. Niin se on lähinnä se syy. Jaa, niin tässä on tämmönen äänipiuhakin. Okei, ilmeisesti. En mä oikein tiedä mikä toi. Jasso, okei. Katon tätä hamaliitin. Joo, ja tää nyt jää vähän tälleen tyhmästi tuolta heittelehtimään, mutta minkäs me sille mahdamme. Ja sit me halutaan tunkea tätä displayporttia tonne. Yksinkertaisesti tämän takia, kun tätäkin vähän taittelee, niin se displayport, niin kuin toi kaapeli, kun se on niin häiriöherkkä, niin se saattaa siitä niin kuin
Se riittää sille, että kuva ei enää näy. Et se pitäisi vaan niinku pitää tolleen rumasti esillä. Mutta kun täällä kun on avoin pöytä, niin eihän me nyt tietenkään haluta kaapelia, että se näkyy tuonne luokan puolelle. Sitten niinku hirveän rumasti ainakaan. Hän olisi nyt siinä käyttövalmis. Terotin löytyy vielä koulusta, miettikää. Vielä löytyy. No niin. Sitten meidän pitää katsoa tonne näytön kuin pöydän alle. Koskahan meillä on virtaa vielä. Tämä on se aika hemmetin korkealle. Nämä on hyviä pöytiä, mitä täällä on. Ja mä tiedän sen, että kaikki opettajat täällä ei sitä niitä käytä edes, niin kuin ei arvosta. Nämä on todella hyviä pöytiä. Paitsi että tämä keskusyksikkö, mikä näissä on, niin kuin toi virranjako, se on aika metelöivä. Tosin nyt se hiljeni. Se on tossa heti mun korvalla nyt tällä hetkellä meinaa, niin... Mut joo, laitetaan näitä kaapeleita täältä. Mä nyt on vähän tällainen. Ette nyt näe mitään, enkä mä tänne oikein voi kameraakaan ottaa, kun missä mä sitä pitäisin. Tää on kuitenkin kovaa. Noin. Sinne. Meillä on tuolla on yksi. Tossahan on heti yksi. Käytetään se. Käytetään hänet. Tämä on kyllä hyvä tämä kaapelikourukin, mikä täällä on. Tämä on muutamissa luokissa, kun on sama pöytä, mutta jostain syystä niistä ei kouluun löydy. Että se on niinku, kun jotkut on joskus asentanut, niin joka ei ole paketissa tullut tai sitten niitä ei ole huomattu, että siellä on sellaisia, että siellä on eri asentajia ollut eri luokissa. Voi olla tällainen, mutta en ole sitten tietenkään. Kova olettava tänään. Noin. Se on vähän tällainen. Nyt pitäis kaikkien olla ja joo, kaikkien tuli viruun. Mahtavaa, upeeta. Se olisi kiva, että tässä olisi vähän taaemmasi. Kyllähän sitä saakin, kun työt noin kaapeleet vähän ottaa esiin. Niin, on opettajalla vähän sen mahdollisuuksia muokata tätä. Tämä on kieliluokka. Täällä opiskellaan kieliä. Täällä on Saksan hieno lippu tuolla ja tuossa on sitten noita muita. Okei, olisikohan se nyt siinä, sitten ruvetaan katsoa, että mitä. Koska joo, täällä ei tänne tosiaan jo ole vedetty R45. En saada kuvaa. Laitetaan se toi. On aika vanha.
Mutta hyvin on sitten toiminut täällä tämä tykki kyllä. Mielestäni tähän tulee jo vähän uudempi. Mutta eipä tuu. Eipä tuu. DisplayPortti ei anna kuvaa tälle meidän Samsung-näytölle. Mennään tuossa. Aha, se oli HDMI:ssä. Selvä. No niin, nyt on kuva. Sitten käydään vähän ihmettelemässä, että saadaanko me... Onko täällä internetyhteys? On. Mihin verkkoon se on ottanut yhteyttä? Miksi ei tämä toimi? No niin. Joo, se on oikeassa verkossa. Hyvä. Ja näin, joo, jes, hyvä. Mennään vähän katsomaan, missä vaiheessa meidän smartti elää. Smartin asetuksiin ja työkaluihin ja katsotaan onko meillä viimeisin firmistossa, niin saadaan ajan tasalle toi laite. Ei välttämättä meinaa sitä ei ole. Missäs täällä oli port? Update. Se on päivitetty, selvä. Näyttää toimivan, mutta kuva nyt meidän pitäisi tuohon tykkiin saada jotenkin. Ja mä en tiedä mihin, millä mä nyt, kun ei täällä ole kartta keppiä eikä mitään sellaista. Joo. Okei. Okay. Täällä on tämmönen harjonvarsi. Sillä saa. Joo. Noin. Joo. Kyllä alan olla vähän väsyneen näköinen. Hieno hiukset. Hienosti hiukset. Odotellaan muutama tunti, että tulee kuva sinne ja... Joo. No nyt mä voin teitäkin siirrellä. Joo, no kyllä tämä kuva on kyllä ihan päin honkia, mutta se on sen takia, koska toi tykki on vinossa. Se on hyvinkin vinossa. Eikä täällä ole missään mitään sellaista tuolia, missä olisi normaalit jalat, näissä on kaikissa pyörät. Niin mä kyllä rupean täällä niiden päällä taiteilemaan, mutta ehkä mä pystyn tätä vähän hyödyntämään. Ja kääntää sitä, ellei se tuu niskaan. Sehän voi tulla niskaankin. Eipä se hirveesti auta. Mutta ei tää varmaan hirveän kauan enää toimikaan, kun... Tämähän on vanha kuin taivas tämä tykki, mikä tuolla on. Mut kyllä siihen kuva on tulossa. Se on jotain valoa. Ihan hyvä kuva siihen tulee, koko ajan kirkastuu. Tämä on itse asiassa todella hyvä tämä kuva. Siis todella todella hyvä. Sitten tehdään... Ja niin, se on nyt kakkosnäyttönä, niin ei tää toimi toi kohdistus. Laitetaan se näytön asetukset ja laitetaan se samalle tämä näyttö nyt hetkeksi. Sehän tietenkin on, että kun tää näyttö nyt on, niin onks meillä eiks meillä nyt oo, ei
No joo. Koska mä en pysty tota... Mikä on tän suositus? En mä usko, että se hirveesti tästä tykkää, mutta voidaan kokeilla. Mitä, mutta ei taida selvää saada. Saako selvää me HDMI-laadulla? On se pientä, mut ei se nyt hirveen huono. On se vähän tommonen hämärä. Ehkä sitä ei ihan noin. No se ehkä kuitenkin... No ei tälläkään kyllä hirveesti apua tuu. Yleensä se on tämä, mikä on niinku paras, mut... En mä tiedä. Oliko se hirveen huono se? Niin. Onko se sen parempi? Laitetaan sitä vähän isommaksi. Eihän tää yhtään paska tää kuva. HDMIllä. Pidetään tää näin ja sitten me kuullaan kyllä opettajalta aika pian, että jos ei se sovellu. Täältä nyt sitten äkkiä tää kohdistus valmiiksi. Noin. Okei. Ei se nyt hirveen huono. On se vähän sumea täältä reunoilta, mut se on toi... Se on ihan toi tykki, kun toi tykki on tuo tollain... Huonosti asennettu, sit pitää sanoa tolle meidän huoltsikalle. Se on niinku, se on sen hommia, että hän niinku käy nää sit laittaa. Sanotaan sille siitä. Joo. Tää kuva on yhtään huono. Eihän tää on yhtään huono. Tää on todella hyvä. Siis todella hyvä Full HD. Todella hyvä. Mä oon ihan yllättynyt. Mä tätä kyllä vaihtais pois. Tää on hyvä. Yes. Tää on todella hyvä. Täytyy olla tyytyväinen. Kyllä. Noin. En tiedä, onko tuosta mennyt patterit tuosta kaukkarista. Mut joo, siis ihan hyvä, tosi hyvä kuva. Kyllä mä oon sitä mieltä, että tää on nyt näin ja... Mä oon saatu tosta nyt sit sellainen, kun ollaan saatu. Tei tää nyt hirveen huonoa, tämä, miltä tämä nyt näyttää tässä. Näin on. Ääniä mä en kyllä kokeillu. Kokeillaan äänet vielä. Äänet, joo. Katsotaan, tuleeks meille ääniä. Aina jotain jää testaamatta. Se voi olla nyt, että äänet on tässä monitorissa näytössä. Ja kyllä se on ihan oikeassa paikassa, mutta mennään se johonkin, kun ei nyt tossa oo mitään. YouTube on hyvä testipaikka. Mennään niin johonkin. Mennään nyt jotain. Lakkoa. Mites tota... Niin, nää ei oo päällä tietenkään. Can you forgive me? Please antakaa anteeksi. Joo, okei, toimii. Ja annetaan lakolle anteeksi. Annetaan anteeksi lakon olemassaolo.
No ei, sehän on ihan kiva. Kivaa. Okei. Nyt se olisi. Hei! Nyt on työpäivä kelkassa. 20 konetta. Opettajalle uusi kone ja sillä siis, että mä nyt vielä lähde tuota vanhaa konetta tästä ottaa pois, jos se haluaa sieltä jotain hakea. Niin. Joo. Tuohon pitää laittaa uudet patterit. Selvä! Tämä oli tässä. Nyt mä lähden kotiin. Mä menen eka kauppaan. Sitten mä menen kotiin. Täältä. Tähän.